Morjens. Moro moro. Morjesta. No, kylläpäs tapahtuu. Tätä on reilu 10 vuotta nyt harjoiteltu, niin kyllä pikkuhiljaa pitää jo ruveta tapahtumaan. No, mitenkä sä tämmöiseen koneeseen päädyit yleensä? Kiinteistöpalvelu Aholla on perustettu reilu 10 vuotta sitten ja ensimmäinen varmaan oli se, että ensimmäinen hankinta oli, että piti ostaa ruohonleikkuri. No se on ykkönen, toinen maahantuoja oli Ilmajoella ja kolmantena niin onhan tämä nyt komia. Onhan se sitä kyllä. No minkälaisia tuntimääriä sulla tulee? Meillä nyt on jo useampi kone, että se jakautuu useamman koneen perusteella, kaikki on tämmöisiä samanlaisia, niin sanotaan näin nyt vähän alakanttia pohjalaisittain, niin kyllä 100 viikossa tulee yhteensä, eli pienellä laskutoimituksella niin se on yhtäkkiä reilu 1500 kesässä. Ja sitä kun vertaa, että kotitaloudesta tulee vaikka tunti viikossa, niin aikamoinen määrä, että esimerkiksi vaikka työergonomia, jos olisi meillä rattikone, niin ei me päästäisi tämmöisiin tuntimääriin millään, että sauvakone niin on aivan ehdoton. Ja karkeasti 3 kertaa nopeampi on tämä kone kuin perinteinen rattikone. No, mitenkäs tämmöisiä varaosia löytyy Suomesta? Tähän tarvitse varaosia muuta kuin periaatteessa teriä ja totta kai onhan nyt kuluvia osia, niin kyllä Ilmailukeskusvarasto maahantuojalla niin kaikki löytyy, että kyllä mies hyytyy ennemmin kuin kone. Kuinkas tästä ilta sitten jatkuu? Pari tuntia pimeeseen suurin piirtein ja 4 hehtaaria jäljellä, niin kyllä mun nyt paree mennä. Palataan. Moi moi!